Tänään popparikuppihaaste. Kohta näet, minkä kupillisen verran mä otan sitä popparia. Elikäs mennään hakeen kohta se popparipussi. Popparipussi hakeen kohta. Mennään sitten tällaista. Täällä on jotain tämmöstä, kun ei voi nyt kääntää, niin tämmöstä täällä vessassa oltiin äsken. Täällä mennään. Täällä on tämmönen. Tuolla on tämmönen huone. Tuolla on se huone, missä me tehdään sitä. Sitten täällä on tuolla. Tänne ei saa kukaan. Minun huone. Eli tänne. Tässä on tää pussi, tässä on mikro. Siis tässä on tää pussi. Sitten ota hetki pikkuin. Elikäs. Katsokaa. Tämä. Voitte tänään nappia. Käännetään tää kolmoseen. Noin, se on kolmosen. Sitten tää pois. Sitten popparipussi sisään. Ja se on. Hain kupin. Tämmösen kupin. Paksuus ja paksu. Täällä on jotain tämmösiäkin. Ai mä tiedän kyllä mikä tää on. Täällä Harja maalata. Nyt poksuu ja poksuu. Te ette varmaan kuule, mutta niin, se poksuu. Mä oikeesti syön sen kupin. Täällä ei ole vettä. Tää on vaan tämmönen sininen. Jos te luulette, että täällä on vettä, niin kato muuta se menee tonne. Eikä tää on märkätäkäs. Ja tästä ekasta videosta saatte tietoon, että mä oon lyhytkasvunen. Mä oon 9. No eikä mä en edes sais olla täällä. Tehtävä on sitten. Vaikka en ehkä sais olla. Loppuis ja paksominen. Ei. Mitäs kaikkea muuta täällä on? Mausteita. Sinne pitää laittaa pikkusen suoja. Täällä on tämmönen maunomato. Kuka nyt on? Seuraa mun. Mä oon niin huono. Lopu ja paksu. No niin, nyt se loppuu. Pitää hakea paksu.
Mä haen patalapun. Kato, toi popparipussi on niin kova. En mä löytänyt patala. Löysin tämmösen. Kosekuuma on se. Olisit heti sanonut, että täällä on patala. Ei täällä kyllä saa tätä. Ja kun ei tää ollutkaan niin kuuma. Mä katon luuli. Mä olin luulelias poika. Se ei mennyt päälle. Niin. Kaadetaan popparit. Saadaan tää pussi ensiksi auki. Noin paljon. En mä ehkä jaksa syödä. En mä ehkä jaksa tehdä tätä haastetta kokonaan. Koska laitan näin paljon. Näin paljon. Nyt mennään tekemään tätä itse haastetta. Tähän keittiön pöytään. Tää voisi olla aika pitkä video. Tai tehdä näetkö sen jo. Joku huusi jotain. Mä käyn katsomaan mikä. Joku huivaili. Mä olin siellä vieläkin tekemässä näitä. Mä tein sit pausia jossain kohtaa. Koska ette varmaan jaksa jotain tuntia katsoa. Puhelin soi. Jonkun puhelin se. Seppo. Mun kissan nimi muuten on Seppo. Ja sitten myös kissan nimi on Viiru. 2 kissaa. Mä en asu täällä. Tää on mun mummola. Eli mä en asu täällä.
Katso, kun mä tajun, että paparikuhi on tyhjäksi. Sä papaksi. Syöt nyt.